Suomi elää puusta. Se on vaan fakta tänä päivänä ja me täällä Pohjois-Pohjanmaalla. Tämä on alueellisesti tärkeä toimiala, missä varmasti töitä riittää tulevaisuudessa hyvinkin monille ihmisille. Ja niin kuin sanottu, niin työpaikoista en näkisi, että on pula. Yrityksen nimi on PRT Wood Oy. Kuuluu PRT Forest-konserniin, joka jalostaa puuta monella eri tavalla, että ollaan yksi osa sitä ja on yksi merkittävimpiä puun jalostusyhtiöitä Pohjois-Suomessa. Rehellisiä kun ollaan, niin koko alalle päädyin vähän sattuman kautta, että Kuopiossa aloitin opiskelut aikanaan, mutta hyvin pikaisesti sitten siirryin Ylivieskaan puupuolelle ja kesälomaa ja muita loma-aikojen töitä. Sieltä kautta sitten tietysti tuli luontojaankin haettua ja siitä se oikeastaan sitten lähti. Tuli talotutuksi ja näki mitä mahdollisuuksia täällä on ja sitä sitten halusi niitä mahdollisuuksia lähteä kahtoon. Selvä, no minä olen Nina Kuopanportti ja työskentelen Vieska Elementillä. Vieska Elementti on yhä valmistaa pääsääntöisesti omaa kotitaloa ja sitten meillä on rivitalokohteita rakennusliikkeelle. On kaikkia maneeseja, hevostalleja, konehalleja, kaikenlaisia. Sitten on myöskin oma ristikkotuotanto. Hirveästihän ei ollut mitään ennakko-odotuksia, kun ei oikein tiennyt mitä odottaa, siis mitään selkeätä mielikuvaa. En sillä kyllä arvinnut, että tämmöiseen niin myyntipuolityöhön olisi menossa. Tähänkin vaikuttaen, mutta en ole kyllä katunut valintaa. Ei sitä tarvi olla seppä syntyessä, että kyllä se on se työ, joka sinne opettaa sitten tekijäänsä. Että kyllähän, ja koulustahan saa hyvät pohjat. Nimi Marko Tuomainen, valmistuin 2006 Ylivieskan yksiköstä puutekniikan puolelta. Tällä hetkellä toimin Topi-kalustajalla toimitussuunnittelijana pohjoisen alueen. No, sehän lähti siitä koulutuksen kautta sitten, kun olin Ylivieskassa insinööriopinnoissa ja kesätöissä sitten, niin hain tänne ja siitä asti on sitten ollut täällä, että niin kaikki kesät meni täällä ja sitten sain jatkaa vielä opintojen jälkeenkin, että on töitä ollut, että niin. Mutta hyvät on näkymät. Niin ei sitä osannut ajatella sillä lailla opiskeluaikana, että minkälaista tämä loppupelissä on sitten, että kuin monipuolista tämä on tämä ala tällä puolella. Että niin. Mutta työ se itse saa opettaa sen kuitenkin sitten. Eli Keski-Sipilä Olli ja tosiaan rooli tässä penkin tekemisessä oli lähinnä tämä työstövaihe ja kokoonpano. Suunnittelu osallistui myös jonkun verran, että ryhmän jäsenet muut otti sitten enemmän suunnitteluun ja muuhun tällaiseen kantaa. No todennäköisesti huonekaluteollisuuteen jonkin olisi tarkoitus lähteä, että ei ole vielä sen tarkempaa tietoa. No totta kai löytyy. Kyllä tekevälle aina löytyy töitä. No täällä saa kyllä varmasti tarvittavat työkalut siihen, että pääsee alkuun näissä hommissa ja sitä kautta kehittämään tätä hommaa. On hyvät laitteet ja mahdollisuudet käyttää, tehdä omiakin projekteja kouluajan ulkopuolella, jos on mahdollista. Joo, sen verran vielä tietenkin oma lehmä ojassa asiassa pikkasen, että ilman muuta suosittelee. On niin kuin sanonut, että itse olen nähnyt, että tässä on niin laajasta laitaan mahdollisuuksia. Tämä on tänä päivänä, kun on erittäin kansainvälinen ala muun muassa, että sieltä puolella löytyy kyllä hyvin. Varmasti sellaisia asioita, mitkä kiinnostaa tulevia opiskelijoita ja tietenkin ihan alalla toimivia, niin se on yksi sellainen vetonaula minun mielestä tänä päivänä, mikä on ehkä vähän vähempi tietty puoli näissä asioissa. Kyllä, tätä puolaa voi suositella. Että kyllähän monenlaista työtä tähän löytyy tältä alalta ja eihän puun kanssa tekemistä varmasti koskaan tässä maassa lopeteta, että sinänsä turvallinen ala varmasti ja hyvin mielenkiintoinen, monialainen. Puun kulku metsästä käyttäjälle on suomalaista huippuosaamista. Ole siinä mukana.